Terhi from Finnish Tourist Board, and I'm the project manager for this National Outdoors Finland development project. This is a development project for summer activities. And of course now on behalf of Finnish Tourist Board, I want to wish you all welcome to this seminar, especially our international guests, David Newsom, Susan Moore, Justin Francis, Heidi Smith, and Soltan Kuhn. Yeah, we really appreciate it that you come this long way to Finland and share your knowledge with us. This is important for us. Thank you. So, I decided to keep my presentation in Finnish because all this material I'm producing here in this project, they are targeted to these Finnish entrepreneurs and they are all in Finnish, so I have no official translations. But I made for our international guests these handouts and they are able to follow this then in Finnish. But I prefer now in English you can read, and I prefer now this Finnish. So first, ensiksi mä haluan ihan lyhyesti käydä tämän koko Outdoors Finlandin, että mitä se nyt sitten ylipäätään on. Outdoors Finland, matkailun edistämiskeskushan on saanut jo ihan valtakunnallisessa tässä matkailustrategiassa tehtäväkseen koordinoida ja pistää alulle tämmöisiä valtakunnallisia teemakohtaisia kehittämishankkeita ja niihin liittyviä ohjelmia, luoda niitä ohjelmia, ja tämä Outdoors Finland on itse asiassa ensimmäinen tämmöinen ohjelma ja ensimmäinen hanke, jota me ylipäätään koordinoija tekee. Tämä 2009 me tätä aloitettiin, että valmistelut alkoi paljon sitä ennen, ja tätä on tehty sitten yhdessä tuon matkailun teemaryhmän kanssa. Tässä mulla on vielä tässä kuviossa näkyy for you this chart, you don't have this in English. But on the top you see this is a national tourism strategy in Finland, and that defines then the task of Finnish Tourist Board, and that is research, development and marketing. And of course the marketing is a significant part of this whole thing, but we are now dealing with this product development, and there it's divided into product themes, and then we have these travel types. Under the product themes we have the four main themes, and that's winter, well-being, culture, and these summer activities. And this is now this Outdoors Finland we are talking about. And Finnish Tourist Board acts as a coordinator for all these operators who are doing this development in Finland in general. There are other national organizations, there are developers, regional developers, and projects, and of course universities, companies, entrepreneurs, of course our travel trade suppliers are the most important, and then financing and so on. Tässä näin tässä OF:ssa me keskitytään, meillä on 6 pääteemaa valittu niin tämän kesäaktiviteettien sisälle. Ja ne on vaellus, pyöräily, melonta, sitten meillä on kalastus, hevosmatkailu ja sitten tämä wildlife. Ja nämä on nähty nämä 6 aktiviteettia semmoisiksi niin potentiaalisimmaksi Suomen kehitettäviksi aktiviteeteiksi. Ja tämä valtakunnallinen OF-hanke, niin mun tehtävä on tavallaan koordinoida sitä alueellista kehittämistyötä, mitä tapahtuu siellä kehittäjien toimissa tai hankkeiden toimissa, ja sitten tuottaa semmoista informaatiota ja apuvälineitä, mitä siellä alueella pystytään sitten hyödyntämään. Mutta tosiaan se ihan konkreettinen tuotekehitys, niin se tapahtuu siellä alueilla. Et nämä toimenpiteet tukee näitä yrityksiä ja alueita ja hankkeita ja myöskin ihan näitä tämmöisiä reitistöjen kehittäjiä. No, mitä tämä koordinaatiotyö sitten tarkoittaa käytännössä? Sehän on tietysti sitä, että meillä on tehty näille strategiat näille meidän eri teemoille ja pyritään saamaan tietysti se työ, mitä siellä alueella tapahtuu, että se menisi näiden strategioiden mukaiseksi. Eli tavallaan sparrataan niitä hankkeita, että sieltä tehtäisiin niitä toimenpiteitä, mitkä on yhteisesti määritellyt, että ne on niitä tärkeimpiä kehittämiskohteita. Ja tietysti sitten hyvä on se, että ei tehdä päällekkäistä työtä, eli tämän koordinaation avulla pystytään levittämään sitä tietoa ympäri Suomea ja saadaan tietää, mitä eri paikoissa on jo tehty ja voidaan hyödyntää sitten niitä tietoja, mitä muut on tehneet, ei tehdä tosiaan päällekkäistä. Ja sitten tietysti hyvin tärkeä osa on tietysti jalkauttaa sitä kaikkea työvälineitä ja informaatiota, mitä on. Ja vastaavasti sitten sieltä alueelta saada niin sitä tietoa taas mulle päin ja matkailun edistämiskeskuksen markkinointiin päin, taikka sitten edelleen välitettäväksi muille alueille. Ja sitä verkostoa me ylläpidetään sillä lailla, että meillä on ihan tämmöisiä koordinaattorikokouksia. Meillä on näiden hankkeiden vetäjiä, jotka sitten tavallaan taas sen tiedon välittää eteenpäin. Ja tiedottaminen on tietysti tärkeällä osalla. Et mulla on siellä www.met.fi
niin siellä on erikseen tuoteteemojen alla, joka on meidän se tuotekehitysosio, ja siellä on oma outdoor-osio, ja sinne mä kerään kaikkea materiaalia, mitä tässä tuotetaan. Tällä hetkellä meillä on tässä koko verkostossa mukana 50 hanketta eri puolella Suomea. Ja pyritään tekemään tässä valtakunnallisessa hankkeessa sellaisia toimenpiteitä tosiaan, mitä niin kuin ei kannata yksittäisten yritysten tai yksittäisten hankkeiden, alueellisten hankkeiden tehdä. Ja tässä valtakunnallisessa OX:ssa me keskitytään pelkästään näihin ulkomaalaisiin asiakkaisiin, mutta toki sitten tämä alueellinen kehittäminen ja alueelliset hankkeet, niin heillä on tietysti myös se kotimainen matkailija siinä näköpiirissä. Ja mikä tässä pitää muistaa sitten, että ei pelkästään tietysti, että ohjelmapalveluyritykset on meille tärkeitä, mutta meillähän on hirveän iso osa näitä omatoimisia metsässä luonnossa liikkujia. Ja niitä varten meidän pitää tämän hankkeen puitteissa ihan yhtä lailla pystyä tuottamaan tietoja ja informaatiota, mikä käytännössä tarkoittaa, että tietysti pidetään reiteistä huolta, tehdään oppaita, miten niin kuin näitä matkailullisia reittejä parhaiten tehdään, ja karttamateriaalia, reittikuvauksia ja niin edelleen. No sitten lyhyesti nämä valtakunnalliset kehittämisstrategiat. Nämä tosiaan tehtiin tämän ohjelman alussa näille kaikille 6 teemalle erikseen. Ja näissä on sitten määritelty yhteistyössä alan ammattilaisten ja yrittäjien ja kehittäjien kanssa, että mitkä on niin ne kaikista tärkeimmät kehittämiskohteet. Siellä on käyty läpi tämän teeman haasteita ja mahdollisuuksia, sieltä tulee päämarkkina-alueet, määritellään ja markkinointi. Ja kaikissa näissä 6 teemassa oikeastaan näinä kehittämiskohteita tärkeimpinä tämmöisenä avainalueina on nähty tämä palvelutaso. Ja tietysti näiden vaelluksen, melona ja pyöräilyn kohdalta reitit ja infrastruktuuri. Sitten meillä on kysyntälähtöinen tuotekehitys, ylipäätään tuotekehitys, verkostoituminen, osaaminen ja sitten siellä on pienyritystoiminnan tukeminen. Ja näissä strategioissa on sitten vastuutettu tietyt tahot toteuttamaan niitä toimenpiteitä. Että nämä ei ole pelkästään tarkoitettu, että MEC tekee ne kaikki tai OAK-hanke tekee ne kaikki, vaan siellä on ilman muuta mukana vastuutettu kuntia ja yrittäjiä ja alueellisia kehittäjiä ja niin edelleen. No, kohderyhmistä sen verran, että meillähän on meidän matkailun edistämiskeskuksella tavallaan määritelty tämä Suomi-kohderyhmä. Ja nythän meillä on tehty siitä ihan täysin uutta tutkimusta tämän Suomi-brändin kautta ja otettu siihen kohderyhmäksi tämmöiset modernit humanistit. Kuulostaa tietysti se nimi vähän semmoiselta hienolta, mutta itse asiassa nyt kun meillä on parhaillaan meneillään semmoinen tutkimus, jossa mennään paljon syvemmälle tähän kohderyhmään ja katsotaan tavallaan heidän matkailukäyttäytymistä ja motiivejaan. Ja jo sen perusteella pystyy näkemään, että ei siinä oikeastaan mitään hirveästi uutta ole. Oikeastaan se kohderyhmä on se, mikä meillä on aina tähän mennessäkin ollut. Nämä on sellaisia ihmisiä, jotka on nähneet jo, matkustaneet jo paljon, ne on nähneet jo paljon maailmaa ja kokeneet ja haluaa nähdä jotain uutta. Ne on avoimia tämmöiselle uudelle ja ne tavallaan sanotaan niistä, että niihin vetoaa matkustaminen tämmöiseen Suomen kaltaiseen maahan. Mutta tästä uudesta tutkimuksesta, mitä on nyt, missä niitä yritetään vähän tarkemmin sitten skannata, mä otin tänne kuvion, minkälaisia nämä on. Ja sieltä pystyttiin tunnistamaan 3 tämmöistä pääryhmää, mistä on. Ja siellä löytyi tämmöisiä niin nuoria, varmaan alle 30-vuotiaisia, hyvin aktiivisia, eli käyttää aktiviteetteja paljon, semmoinen ryhmä. Sitten sieltä löytyy perheitä, perhematkailijoita, ja nämäkin on hyvin semmoisia aktiivisia. Nämä molemmat 2 ryhmää on ihan mun mielestä suoraan näitä meidän Finland-kohderyhmiä kyllä. Et molemmat on sellaisia, jotka ihan näitä meidän perusaktiviteetteja käyttää ja haluaa käyttää ahkerasti. Näitä kaikkia 3 ryhmää yhdistää se, että ne on hyvin semmoisia tavallaan siinä mielessä kulttuurisuuntautuneita, ei mitään tämmöistä korkeakulttuuria, vaan semmoista, että ne haluaa niinku sen maan kulttuuriin ja ihmisiin tutustua. Tämä oli tästä kohderyhmästä. No sitten mä ajattelin käydä läpi tätä wildlife-kehittämisstrategiaa, mitä siellä on tällä hetkellä. Tämähän on semmoinen, että tämä on tehty 2009-2013, että itse asiassa ensi vuonna olisi jo aika ruveta päivittämään tätä. Että nytkin esimerkiksi olisi hirveän hyvä tilanne, kun täällä on ammattilaiset paikalla, että jos huomaatte tässä jotain, niin otetaan ehdotuksia tietysti vastaan, että siinä vaiheessa pitää päivitys tulee ajankohtaiseksi, niin voidaan sitä sitten tehdä. Ja muutenkin näistä materiaaleista, mitä mulla on, niin mielellään voi antaa palautetta. Tässä strategiassa on ensimmäiseksi määritelty sitten tätä meidän käsittämää, millä lailla me täällä Suomessa tätä wildlife
matkailua tällä hetkellä määritellään. Ja siinähän tietysti tämä eläinten katselu ja kuvaaminen on tärkeällä sijalla, että siellä on linnut, suurpedot ja muut lisäkkäät. Mutta tässäkään määritelmässä, että ei me nyt olla unohdettu näitä kasveja ja muita luonnon nähtävyyksiä, ne kuuluu myös tähän alaan. Mun mielestä tämä oli hirveän mielenkiintoista tässä Davidin esityksessä, että ei keskityttäisi pelkästään vaikka esimerkiksi suurpetoihin, että katsotaan niitä muitakin eläimiä, jotka ovat kiinnostavia, jos löydetään sieltä taas laajentamismahdollisuuksia. No nykytilasta, wildlife-matkailun nykytilasta tosiaan se meidän matkailullinen hyödyntäminen on alkanut silloin 90-luvulla täältä Kainuusta. Tämä on ollut meillä tosiaan niitä edelläkävijöitä. Ja tällä hetkellä meidän nämä kärkituotteet koko Suomen wildlife-markkinoinnissa, niin täältä päin löytyy. Et lisäksi on sitten Pohjois-Pohjanmaa kokonaan, Pohjois-Karjalasta, jonkun verran sieltä Lapista löytyy. Ja sitten ihan yksittäisiä kohteita, just niin kuin lintu- ja hylkeiden katselua löytyy sitten muualta Suomesta. Yritysten määrää ollaan tässä yritetty Titan kanssa kovasti kartoittaa. Tällä hetkellä meillä on listolla suunnilleen 50 yritystä, mutta semmoisia, ketkä päätoimisesti tähän wildlifeen keskittyy, niin niitä on alle 20. Et ei vielä mistään suurista yrittäjämääristä puhuta. Ja meille tyypillistä tosiaan on se petoeläinten katselu, ja sitä kautta tulee sitten se piilopojutoiminta ja haaskojen käyttö. Mutta mikä tässä meille on merkittävää tässä wildlifeissa, se on avannut meille oikeastaan ihan uusia ovia. Me ollaan ihan uudessa kontekstissa tuolla esimerkiksi matkanjärjestäjän tuotannossa. Semmoisissa paikoissa me ollaan jossain matkanjärjestäjän katalogeissa jonkun Afrikan safareiden rinnalla samalla sivulle. Ei me semmoisiin paikkoihin päästä ilman tätä wildlife-matkailua. Kyllä tämä on ihan omaa luokkaansa sitten taas. Että eri kanavia ja erittäin hyvä tuote meille ylipäätään Suomelle. Kohdemarkkinoina meillä tosiaan on tällä hetkellä ihan Euroopan maat, Iso-Britannia, saksankielinen Eurooppa, Benelux-maa, Ranska. Sitten on myöskin Etelä-Euroopan maita ja Venäjäkin jonkun verran. Ja näiden matkailijamäärien arvioiminen on tosiaan aika vaikea. Että Lassin kanssa sulla oli nyt tämä 5000, sitä me ollaan arvioitu, ja sitten me mietittiin, että näitä omatoimisia, koska niitä omatoimisia on, että se on hirveän vaikea sanoa, että paljon ne on, koska meillähän ei ole. Mitä? Paljon. Joo, mulla on tuossa muutamia. Että meillä ei ole sitä tilastointijärjestelmää vastaavasti kuin ohjelmapalveluista, vastaavasti kuin me jotain hotelliyöpymisiä voidaan tilastoida. Se varsinkin just lintumatkailun puolella on näitä omatoimimatkailijoita. Et se meillä on tietona, että nyt viimeksi vuonna 2008 rajahaastattelututkimuksessa kysyttiin näiltä kaikilta Suomeen tulevilta matkailijoilta, että mitä ulkoilma-aktiviteetteja on tehneet. Ja siinä tutkimuksessa kaikista 36% sanoi, että he on ylipäätään jonkunnäköistä ulkoilma-aktiviteettia harrastanut, ja siellä 4% oli sitten näitä wildlife-harrastajia, mikä tarkoitti volyymissa 130 000 matkailijaa. Mutta tosiaan, että puhtaasti näissä wildlife-yrityksissä oleva asiakasmäärä on sitten pienempi, mutta nämä asiakasmäärät ja liikevaihdot jatkuvasti kyllä kasvaa. Meillä oli semmoinen kansainvälinen luontomatkailututkimus, ja siinä haastateltiin sitten ulkomaalaisia meidän kohdemarkkinoilta puhtaasti semmoisia henkilöitä, jotka on matkallaan harrastaneet jotain ulkoilma-aktiviteettia, jotain näistä meidän 6 aktiviteetista. Ja siinä niissä vastaajista 28% olivat harrastanut eläinten ja lintujen katselua. Siinä. Ja suosituinta se oli silloin Iso-Britanniassa, ja mielenkiintoisimmaksi siinä tutkimuksessa nähtiin tuo suurpetojen tarkkailu. Sen jälkeen tuli tämä luonto- ja maisemakuvaus, ja se erityisesti korostui ranskalaisilla, että tykkää siitä. Sitten meillä oli matkanjärjestäjätutkimus tehty, ja siinä matkanjärjestäjätutkimuksessa oli sitten samoilta markkinoilta 63 matkanjärjestäjää, ja näistä 11 tarjosi näitä wildlife-tuotteita, ja ne oli sitten pääasiassa Ranskasta ja Iso-Britanniasta. Tämä kuvio tässä on nyt Kajakin siitä viimeisemmästä wildlife-kartoituksesta. Ja tämähän on yrittäjäkin tätä mulle vahvistanut selvästi, että tämä asiakaskunta on mielenkiintoista, kun se siirtyy nyt näihin matkailijoihin päin. Että ennen oli enemmän ammattikuvaajia, näitä tosi harrastajia, ja nyt sinne tulee ihan tavallisia matkailijoita. Ja tämähän asettaa meille sitten esimerkiksi tuotekehittelyssä kyllä haasteita. Että tulee itse asiassa tuossa mun strategiassakin näkyviin tässähän mitä tulee. Tämä on nyt niitä strategiassa olevia wildlifein haasteita ja mahdollisuuksia, mikä meillä
mitkä meidän menestystekijöitä tässä tietysti on, että meillä on nämä laajat erämaa-alueet, meillä on harva asutus, meillä on valoisat kesäyöt, kuinka upeita se oli eilen illallakin siellä 11 aikaa katseltiin niitä eläimiä ja ne suurpedot on siellä heti rajan takana. Meillä on sitten vahva luonnonkuvauskulttuuri, meillä on ammattitaitoiset oppaat ja monipuolinen eläimistö, ainutlaatuinen eläimistö. Mutta haasteita riittää kyllä sitten. Erityisesti mä näen ainakin, että just nämä omatoimimatkat, ne on näissä kaikissa muissakin teemoissa meillä oikeastaan sellainen haaste, että me pystyttäisiin tuottamaan, meillä olisi rahaa tuottaa näille omatoimimatkailijoille sitä informaatiota, mitä ne haluaa. Toki näille yrittäjille on tietysti sitten kannattavuus ja kapasiteetti ja työvoima saati semmoisia, koska ne sijaitsee tuolla harvalla asutuksella ja erämaa-alueilla, niin se on kyllä varmasti haasteellista siellä. Ja nyt sitten tietysti tieto tästä laajenevasta asiakaskunnasta ja niiden tarpeista, että jos sieltä enemmän ja enemmän alkaa tulla näitä tavallisia matkailijoitakin, niin minkälaisia tarpeita, että kuinka paljon ne esimerkiksi haluaa jotain multiaktiviteettia, jotain muuta aktiviteettia, jolla me voitaisiin ehkä pidentää sitä heidän viipymänsä täällä alueella. Että mitä me pystyttäisiin heille paketoimaan, mikä olisi se paras kombinaatio. Ja tietysti se laatutaso, vaatimukset ja mukavuuden halu lisääntyy ylipäätään näillä matkailijoilla. Et ei välttämättä enää ollakaan niin valmiita ihan tosi yksinkertaisissa olosuhteissa olemaan, varsinkin kun sinne alkaa tulla ehkä perheitä ja tällaisia mukaan. Ja talvituotteet tietysti, että me saadaan niitä luotua myöskin. Tässä on nyt sitten se strategia, näitä avainalueita, mitkä on käsitelty strategiassa, mihin meidän pitäisi sitten näillä meidän kehittämistoimenpiteillä pureutua. Siellä on mainittu saavutettavuus. Tämä on tietysti se ainainen ongelma oikeastaan meillä, varsinkin kun nyt näkee, miten Kajaanin lentoillekin kävi. Ja tuotekehityksen osalta meillä oli siellä ihan toimenpiteissä määriteltynä esimerkiksi tämä tuotekriteeristön tekeminen. No se on nyt ainakin saatu tehty. Me ollaan päästy eteenpäin kyllä tässä strategiassa, että nämä vaativat tuotekriteerit on tehty. Tuotekokonaisuuksien syntymisen edistäminen tietysti just näiden eri asiakasryhmien suhteen on siellä. Ja siihen tietysti tehdään töitä näissä alueellisissa hankkeissa hyvin paljon. Nostetaan tuotteiden laatua ja turvallisuutta, tämä on suoraan strategiasta ja siihen meillä nyt on vastauksena sitten Titan-hanke, että sen puitteissa ollaan pääsemässä eteenpäin. Ja sitten näiden kehittämistyökalujen ja kriteereiden ja parhaiden käytäntöiden levittämistä, niin siihen on sitten tämä hanke ainakin käytettävissä, että saadaan eteenpäin menemään sitä tietoa. Osaamisen kehittäminen, koulutus tietysti. Tällä hetkellä on ainakin tästä sähköisestä markkinoinnista todella paljon tarjontaa. Et siihen ainakin on olemassa ihan oli OF:n puitteissa ja OSKE ja kaikki mahdolliset hankkeet, että siellä on kyllä ainakin varmasti tulossa paljon uutta tietoa yrittäjille ja osaamista. Ja sitten nämä tutustumismatkat on yrittäjille varmasti hirveän mielenkiintoisia. Näinkin me tietysti päästään hyvin tutustumaan, niin kuin Davidkin nyt kertoi meille, että minkälaista siellä on. Ei meidän tarvitse Australiaan astihan mennä. Onneksi saatiin hänet tänne. Lucky we got you here. We don't need to go to Australia to have a look at these things. Joo, benchmarking. Awesome. Mutta Titan-hanke on järjestänyt jo yhden benchmarkin tutustumismatkan ja toinenkin on tulossa, että sitä kautta päästään. Ja sitten tietysti tämä yhteistyö näiden eri sidosryhmien välillä ja markkinointiyhteistyö. Siihen tietysti tarvitaan rahaa. Sitten mä haluaisin käydä läpi teidän kanssa näitä teemakohtaisia tuotesuosituksia. Toisin sanoen nämä on nyt siis ne kriteerit, ne tuotekriteerit. Nämä tuotesuositukset tehtiin näille kaikille 6 teemalle. Pikkasen samalla mallilla, niitä on jaoteltu, opastettu ihan omatoimisiin ja ne on tosiaan kaikkien käytettävissä, eli jos täällä on nyt yrittäjä paikalla, niin tietysti muitakin näitä kriteerejä kannattaa käydä läpi ja käydä purkkaamassa. Ja ihan tarkistuslistan tapaan käyttää, tai niitä voi käyttää opetusmateriaalina jossain työpajoissa tai sitten ihan eräopaskoulutuksissa esimerkiksi. Sieltähän niitä yrittäjiä myös on tulossa, että ovatko sieltä alusta alkaen sitten käyvät läpi nämä näin. Mutta sitten tosiaan nämä OF-kriteerit, wildlife-kriteerit on tietysti hyvin teemakohtaisia, ne koskee ihan pelkästään tätä teemaa, mutta MEKillä on myöskin sitten nämä vientikelpoisuuden kriteerit. Ja nämä koskevat tietysti kaikkia yrityksiä, jotka ylipäätään haluaa tulla MEKin kautta markkinoille ja lähteä mukaan MEKin markkinointiin tai myyntitoimenpiteisiin. Ja näillä halutaan tietysti taata, että ne tuotteet on riittävän hyvälaatuisia,
koska se on aika kallista se ulkomaan markkinointi, niin siinä vaiheessa pitää tietää, että mitä meillä on. Siinä on keskeisellä sijalla ensinnäkin laadun kehittäminen, ja siinä kriteerinä on oikeastaan, että sillä yrityksellä pitää olla, että sen pitää olla joko mukana jossakin tämmöisessä laadun kehittämisjärjestelmässä, tai sillä pitää olla itsellä oma tämmöinen asiakastyytyväisyyden seurantajärjestelmä. Taikka sitten se voi olla jonkun ulkomaisen matkanjärjestäjän ohjelmassa jo, niin se on tietysti osoitus siitä, että ulkomaiset matkanjärjestäjät ja matkailijat on tyytyväisiä siihen tuotteeseen. Sitten se tuote pitää olla markkinatestattu ja riittävä kapasiteetti. Ja tämä kapasiteetti, erityisesti sen ei tarvitse olla sitä omaa kapasiteettia, välttämättä pitää olla verkostoitunut, että pystyy kuitenkin ottamaan isomman ryhmän vastaan esimerkiksi jonkun toisen yrittäjän kanssa yhdessä, että on verkosto, että pystytään palvelemaan vähän suurempia ryhmiä. Sitten saatavuus, eli sen tuotteen pitää olla ostettavissa, sillä pitää olla tietty määritelty hinta, ja se pitää olla sillä lailla selkeästi ja helposti ostettavassa joko jälleen meidän kautta tai sitten suoraan netistä. Mutta on tärkeää, että siellä kuitenkin on selkeästi hinnoiteltu ja sen saa jostakin selkeästi ostettua ja sähköposteihin vastataan. Se saavutettavuus tuli tuossa myös, eli sinne pitää jollain tavoin päästä sinne kohteeseen, että mietitty, miten se ulkomaalainen asiakas sinne pääsee. Ja sitten pitää tietysti olla kielitaitoa, että pystyy palvelemaan niitä asiakkaita. Turvallisuus on tietysti ihan ykköskohta, eli kaikki nämä turvallisuusohjeet ja turvallisuusasiakirjat on kunnossa. Asiakaslähtöisyys. Nyt mennäänkin nopeasti. Autenttisuus. Nämä tulee nämä 3 viimeistä on uusia ja ne tulee siitä brändin kautta. En mä huomannutkaan sitä 5 minuuttia ollenkaan. Mä katsoin jonnekin muualle. Ja nämä tuotesuositukset on kyllä sillä lailla tärkeitä, kun mä käyn ne äkkiä joka tapauksessa. Eli tässähän ensimmäisessä kohdassa käydään läpi, että sitä tuotekuvaus olisi mahdollisimman kattava. Siellä pitäisi olla, että se kauan se ohjelma kestää ja kauan kestää mennä sinne kojulle ja kuinka pitkä matka sinne on ja minkälainen luonto siinä matkalla on ja kenelle se tuote ylipäätään on tarkoitettu ja millä kielillä palvellaan. Se pystytään palvelemaan asiakassa, mitä varusteita sen asiakkaan pitää tuoda itse ja mitä varusteita kuuluu siihen pakettiin. Sitten tämmöinen markkinoinnillinen kuvaus on myöskin jälleenmyyjille hirveän tärkeä ja miten se kojun varustelutaso on. Ja sitten lisäksi ennen kuin lähdetään sinne retkelle, niin silloin tulee vielä niin kuin uudestaan selostetaan, että miten siellä metsässä käyttäydytään, miten siellä kojussa käyttäydytään ja turvallisuusohjeistukset. Ja sitten edellytetään, että varusteet pitää olla kunnossa ja ympäristön pitää olla siisti, myöskin sen majoitusympäristön ja kojun ympäristön. Ja ammattitaito on tietysti tärkeä, että on joko eräavaskoulutus tai sitten pitkä ammattitaito, että pystyy sen osoittamaan. Turvallisuusohjeistus pitää olla kunnossa, turvallisuussuunnitelmat ja riskikartoitukset laadittuna. Ja sitten lintujen katselutuotteen osalta katsotaan myös, että ohjeistetaan asiakkaat niin vastaavasti, ettei pelotella lintuja. Sitten mä olisin halunnut itse asiassa vielä tätä jakelukanavakartoitustakin käydä läpi, koska tämäkin on hirveän lyhyt. Saanko mä käydä vielä? Kello on nyt tämän verran. Ihan käydään nyt sen verran. Tämä on meidän uusin tämmöinen tutkimus tai kartoitus, mikä on tehty tässä OF:ssä. Ja tämä on oikeastaan semmoinen hirveän hyvä apuväline ihan yksittäiselle yritykselle laajentaa niitä omia jakelukanavia ulkomailla. Me ollaan 300 web-sivustoa analysoitu tämmöisellä lomakkeella. Ja nämä on 5 kohden markkinalla käyty. Siellähän ei hirveästi ole ihan puhtaasti näitä wildlife-nettisivustoja, mutta siellä on paljon semmoisia, mitkä on kaikille näille aktiviteeteille soveltuvia. Ne kannattaa käydä niitäkin silloin läpi. Ja tämmöisessä, tämä lomake, millä tämä on käyty, niin tässä esimerkiksi on arvioitu, että kuinka paljon siellä on kävijöitä, minkä tyyppinen se web-sivusto on, onko se portaali vai onko se keskustelupalsta. Tämä esimerkiksi tässä on tämmöinen keskustelupalsta ja minkälaisista asioista siellä keskustellaan. Ja lopussa tuolla on aina kohta 14 siinä lomakkeessa ja siinä on toimenpidesuositus siihen jakelukanavaan. Eli mitä kannattaisi tehdä tässä kanavassa. Tässä esimerkiksi sanotaan, että kannattaa vaikka kerran viikossa käydä sitä seuraamassa ja vastaamassa kysymyksiin. Täällä keskustelun palstalla esimerkiksi keskusteltiin Ruotsista ja Norjasta wildlife-maana, mutta siellä ei missään puhuttu, että Suomi olisi. Eli sinne kannattaisi käydä kirjoittamassa, että Suomessakin voi wildlife-matkailua harrastaa. Sitten tämä on toinen esimerkki Hollannista.
hirvittävän sekava sivu. Hollannissa on hirveän tyypillistä, että siellä on tämmöisiä linkkiportaaleja hyvin paljon. Mutta näissä on se hyvä puoli, näissä on aika paljon kävijöitä ja nämä on ilmaisia. Tänne saa sen linkin laittaa ihan ilmaiseksi. Et siinä mielessä niitä kannattaa hyödyntää. Ja siinä on semmoinen, tietysti että kun se on hollanniksi, se on noin sekava, siinä on hirveän hankala nähdä, että mihin mä sen linkin laitan. Ja sitten jos ottaa sen Google Chromen, tippinä tämä ihan vaan, ja kääntää sen suomen kielelle, sieltä tulee vähän hassua tekstiä, mutta sieltä löytää sen verran, että pystyy näkemään, että minne se linkki laitetaan. Et mä kokeilin esimerkiksi tässä sitä, mä löytin sen paikan, minne voi sen oman linkkinsä laittaa. Ja sitten kun käänsin sen vielä suomeksi, niin se ihan selvästi näkee, että aha, tonne mä laitan oman linkin. Ja se on tosiaan ihan ilmaista. Ja näitä on useampia siellä, niin se ei kestä kuin 15 minuuttia, kun käy laittamassa sen, niin siellä on taas, pääsee vähän enemmän ainakin näkyville. No nämä oli nyt markkinointia itse asiassa. Niistä mä en puhu enempää, mä näytän vaan kuvat, että tämmöisillä artikkeleilla visitfinland.comissa markkinoidaan wildlife-tuotteita tällä hetkellä. Kiitoksia. Hoputtamaan. Se on ihan niin, että meillä olisi myös aikaa kysyä muutama lyhyt kysymys Terhiolta. Joo, Terhi, kysymys. No? Sellainen, että miksi te olette katsonut sen wildlifein pelkästään perustuvan katselu, esimerkiksi kalastus ei ole siellä alla, vaan se on oma. Olisiko se jotenkin loogisempaa, koska kalahan on myöskin sitä wildlifea, että se hyödyntäminen ei kuulu sinne alle. Joo, mutta meidän kalastus on niinku silloin tavallaan niinku ihan omat kanavansa. Kyllä on siinä on, kyllä sitä on tutkittu, että tavallaan niinku se asiakaskunta on niinku hyvin eri lailla tavoitetaan sitä ja erityyppistä. Meillähän kalastuksessa meidän suurin asiakaskunta tulee Venäjältä, ne on tämmöisiä mökkeileviä joko miesporukoita tai perheitä. Ja tavallaan siinä on vähän niinku eri idea se kalastus on kalastusta. Et se on nähty tavallaan potentiaalisena kehittää sitä kalastusta ilman muuta niin kuin omanaan. Sorry, I didn't really understand the word of your presentation, but no problem. I'd like to refer back to the previous one, and I have one question. How do you see the role of public and private money in funding product development and marketing? Yeah, that's really difficult. At the moment, for example, earlier we used to have this public money for development much more because all the regional tourism offices and these operators, they were doing quite a lot of development. But nowadays, the development has shifted more to projects, so it's done by project financing, EU money and such things, or then development companies. And this marketing organization which we used to have, they are no more doing development in such as they used to do. So, really, for example, now this is a good example, this Outdoors Finland. We are having our money from EU and Finnish state as a separate project financing. Thank you for your representation. It was really interesting having a lot of facts. I have one topic issue which I would like to put on your paper and on your program, and it is to get public majority to understand the profit what this work could give to the public majority. Is it possible, and how could you do it? Yeah, this is true. That's how we are trying to do it. For example, this kind of seminars, we have the Yle then asking for interviews, and we hope that this is now then somehow spreading all over this information what we are now talking here.